No niin, morjesta vaan. Antti kyseli tuolla edellisessä videossa tästä jikistä. Voit kertoa siitä vähän tarkemmin. Tää nyt on tämmönen testikappale, että miten tämmönen nyt toimii ylipäätänsäkään. En oo tämmöstä käyttänyt ennen. Jossain on nähnyt jonkunnäköisen vähän samaa periaatetta käytettävä, että terä tulee pystysuoraan. Ja tässä tää on silleen, että tää sisällä on periaatteessa nyt on niinku vastakappale, puukappale, missä on ura, mihin tulee ruoto. Ja puuta sen takia, että se vähän antaa periksi noille muodoille, että se pysyy siellä. Ja tässä tämä toinen on vaan joku sopiva raudakappale, mikä löytyi. Ja terä tulee tonne väliin ja sitten se kiristetään. Se kannattaa jättää muutama sentti tosta reunasta. Se kiristetään tonne väliin. Ja ton puuosan ja tonkin voisi tehdä, tai ehkä tämä kannattaa olla jotain rautaa tai jotain, mutta toi voisi olla vaikka muovia. Mut puukin nyt menee siinä ihan hyvin. Ei se tietysti liikaakaan saa antaa periksi, että se pysyy paikallaan. Ja tuolla on putki, mikä sopii tonne sopivasti sisälle, että täältä saa kiristettyä sitten tuon putken. Tuolla kristitetään terä, ja sitten täällä on toinenkin, jos haluaa sen vielä tiukemmin kiinni, niin toinen reikä. En ole käyttänyt. Pohjassa on joku muovilevy. Ja siellä on pultit, menee tuonne läpi, ja tuossa on kierte tuossa putkessa. Ohut putki, mutta kyllä se siinä on ihan hyvin pysynyt, niin kuin nämäkin. Mutta tuosta alkaa tunkemaan vähän ylös metalli, että voisi olla vähän järeämpää putkea. Sitten kun tämä on asemoitu tähän suurin piirtein suoraan, niin sitten mä oon käyttänyt suorakulmaa tai jotain ja tarkistanut, että se silmämääräisesti, että se on suurin piirtein pystyssä. Ja että se on niinku tavallaan linjassa tämän selän lappeen kanssa. Kummatkin näistä selistä olisi niinku, tietysti se on salmiakin mallinen alaspäin, mutta ne viistet olisi niinku suorassa. Ja sitten nämä voi löysyttää täältä. Noin. Ja sitten saa tästä käännettyä tätä terää. Ja tänne sitten tarpeeksi pelivaraa, että se mahtuu kääntymään näin. Sitten kun se on paikallaan, niin tuolta kiristetään putki piukkaan, ja se ei nyt kyllä piukassa tarvi olla, että se pysyy aika hyvin siinä. Sitten vaan aletaan säädetään täältä. Mä oon käyttänyt tämmöstä tulkkia täällä, eli täältä. Tuolta käännetään, se menikin 10 asteeseen vaikka. Sitten ei kun
Ja niin kun tuolta läheltä aletaan hiomaan. Ja sitten kun se on suurin piirtein suorassa, niin sitten se on toiselta puolelta ihan sama homma. Ja aluksi kannattaa katsoa, että mistä se ottaa nauha. Sen näkee kyllä ihan hyvin. Ja sitten hieno säätää sitä terää. Ja sitten kun se näyttää suurin piirtein okolta, niin sitten antaa mennä vaan. Sitten kun on hieno, jos ennen karkaisua, tai sanotaan, että karkaisun jälkeen kun hion, niin siitä vaan sitten joka nauhakarkeus ja antaa olla samassa paikkaa ja vaihtaa nauhaa. Ja sitten kun on viimeinen nauha menossa, niin sitten pitäisi olla ihan ok. Sitten katsoo, että selkä on suora ja näin. Mitäs muuta? Toi kerää vähän pölyä ja naarmuttaa tätä pöytää, mutta sen takia mä tein tämän muovista tätä pöytä nyt mä ihan heti montulle. Sitä tuossa hinkkaa. Tästä nyt voisit joku tehdä jonkun paljon nätimmän versio. Yleensä se on semmonen, että kun väliaikaisen tekee, niin se on aika monta vuotta käytössä. Katsotaan nyt. Toi sisäosa kannattaa olla ehkä vähän muotoiltu parempi. Tuossa metallissakin voisi olla uraa. Ja jos nyt joku tekee suoraan levystä, niin sitten tonne sisälle vaan suorat levyt ja toi sinne väliin, niin se pysyy aika nätisti varmasti siellä. Ei oikein ite tuu kyllä tehtyä. Paitsi muutama RVL34 pitäisi tehdä. Sitä nyt tuskin alan takomaan, niin. Mitään muuta, ei mitään. Tää on ihan jotain... Toi taisi olla jotain rosteria toi putki, mutta tää on ihan jotain rakenneterästä tai sun muuta. Ja oli varmaan rosteripulti. Joo, A2, eikö se ole rosteri? Tai jotain. Semmonen. Kysykää, jos on kysymyksiä.